Sammutin päällä. Koitetaan vielä. Olisiko käynyt niin, että se tiukku tuota ketjua. Se veti ketju jo niin tiukalle, että se ei enää jaksanut käydä ja minä nyviin sitten. Annoinko minä ryyppyä typeryyspäissäni? Olisiko kastunut tuluppa sitten? Tuosta ketjun säästä en tiedä, kun tuntuu, että ei se oikein taho pelata. No puuttuuhan sitten tuo ketjujarrukin, tai mikä, tahi mikä, suojus. Eli nyt on kettikin noin löysillä, että ei vissiin ahista. En minä saanut käyntiin sitä. Bensaa oli. Lisäsin bensaa. En saanut käyntiin. Nyt sitten ajattelin pois jo lähössä, että minäpä koitan, niin lähtikö että se taas lähtenyt ensimmäiselle. Kyllä se on soiva peli. Thank you.
se. No jo, oli ensin kun se lähti ensimmäisellä käyntillä, että tätähän pitää nostaa hintoa. Mutta sitten kun se herkesi pelloamasta, niin mä olin, että jumalauta, että sitä joutuu puottamaan hintoa, mutta ei. Hyvää peliä.